Tiesitkö? Kun synnyin, kiisi vuodet alkukymmenillä. Aikana, milloin kiskoillakin höyrysi. He ompelivat minun pieniä palstoja kauniista rakennusaineista. Sodan aikoina niukemmista ja lainatuista. Olin runsas ja rönsyävä. Aika juoksee, lapset juoksee kaduillani. Sadonkorjuu. Koirien haukunta. Trampoliinien narina. Ystävyys. Naapurin sokerilla leivottu kakku. Nauru. Olen edelleen runsas ja rönsyävä. Vanhako, iätön. Minulla on tyylini, kotoinen ja sen kokoinen. En tahdo pilviä tavoittaa, tyyliäni kadottaa. Ai kuka olen? Nimeni on Kapernaumi. Kylä kaupungin kainalossa.